Mikä on merkitysmuotoilun työpaja? Vastuullisuustyöhön suunnitellussa työpajassa yritys pääsee sukeltamaan omaan toimintaansa kestävän kehityksen näkökulmasta. Työpajalle voidaan asettaa erilaisia tavoitteita. Ehkä kaipaatte apua vastuullisuustyön suuntaviivojen etsimiseen, erilaisten vaikutusmahdollisuuksien löytämiseen, koko tiimin osallistamiseen tai vaikkapa asiakkaiden vastuullisuusodotuksiin vastaamiseen. Konkreettinen lopputulos työpajalle on esimerkiksi kestävän kehityksen suunnitelma. Työpajamme jaetaan 3 osaan. Näe ja ymmärrä vastaa kysymykseen siitä, missä olemme nyt. Tutkija ideoi tarjoaa mahdollisuuden tutkia, mitä voimme saada aikaan. Ratkaise ja toimi syventää ymmärrystä siitä, mitä meidän täytyy tehdä, jotta saamme tuloksia. Kenelle työpajat sitten sopivat? Työpaja sopii erinomaisesti vastuullisuustyön käynnistykseen, mutta myös organisaatioille, jotka ovat jo päässeet vauhtiin, mutta haluaisivat paremmin osallistaa koko tiimin vastuullisuustyöhön. Jutellaanko lisää ja suunnitellaan teillekin sopiva työpaja?